Antti Ironpointilta terve. Ironpoint Finland on toiminnalliseen ammuntaan aseita ja tarvikkeita tarjoava liike. Tänään käydään läpi vähän CR Speedin tuotteita, koteloita, vöitä ja lipastaskuja. CR Speed on tuolla maailmalla erittäin tunnettu merkki ja monet maailmanmestaritkin sitä käyttävät. Meillä on tässä pari mallivyötä ja koteloita. Eli otan tästä ensimmäisen vyön. Tämä on mallimerkiltään ja nimeltään Secure 3. Se tarkoittaa sitä, että se on peukaloon varmistimella toimiva kotelo aseille. Ja tätä voidaan käyttää totta kai niin Practicalissa kuin SRA ja IDPA ammunnassakin. Kotelo löytyy kaikille valtamerkeille ja siinä on erittäin monipuoliset säädöt, niin etäisyyden kuin kulmankin säätöön. Samoin tätä koteloa saadaan vasen ja oikea kätisille. Sitten mulla on tuossa toinen vyö ja tässä vyössä, eli tämä vyö itsessään siis on Ultra Belt mallimerkiltään nimeltään, eli se on erittäin jäykkä uusi malli, tästä löytyy eri värejä. Sitten meillä on täällä ase tuossa VSM2 telineessä, eli puhutaan niin sanotusta kilpatelineestä. Tässä on etusormella toi lukitus, eli ase on erittäin nopea sieltä vetää ja samoin se on helppo sitten taas lukita takaisin. Tässä telineessä on hyvin monipuoliset säädöt myöskin, eli myös korkeutta, etäisyyttä, kulmaa ja kaltevuutta voidaan siinä säätää. Lipastaskuja meillä on monta erimoista tässä mallissa, eli täällä ensimmäisenä on etumagneetilla oleva, siitä löytyy malli myös sivulle. Samoin lipastaskuja kaikille valtamerkeille, eli semmoisella välipalalla voidaan kiristää se sopivaksi ja sitten vielä hieno säätö tuolla ruuvilla. Sitten tuossa on pari ihan tavallista ilmamagneettia olevaa ja sitten täällä viimeisenä on tuommoinen pitkälle lippaalle oleva. Eli se on muuten sama lipastaskurunko, mutta siellä on tuollainen pohjakuppi, joka kannattaa sen pitkän lippaan siellä. Eli tämmöisillä saadaan monia eri asemalleja, tyyppejä ja lippaita siihen vyöhön. Tämä vyön mittataulukko, erittäin helppo lukuinen, se löytyy meidän nettisivuilta. Käykääs kurkkaamassa sieltä. Ja sieltä löytyy myös kaikki muut tiedot näistä vöistä, koteloista ja lipastaskuista, värikoodit ja muut. Ja mikäli sulla on kysyttävää, niin laita meille kysymyksiä, me autamme mielellään.